Ja sitten myöskin, aha, nyt vasta ollaan äänessä. Niin, hyvää huomenta ja tervetuloa, jos ette kuullut aikaisemmin. ja myöskin netissä katseleville hyvää mukana oloa ja siunattua aikaa. Aloitetaan rukouksella Jeesuksen nimessä. Kiitos taivaallinen Isä, että todella saamme tulla täydellä uskon varmuudella sinun eteesi, koska Jeesus, sinä maksoit meidän syntimme ja kannoit meidän sairautemme. Herra, sinussa meillä on ikuinen toivo. Sinussa meillä on elämä. Ja Herra, tänä aamuna saamme olla onnellisia, että Herra, sinä olet valmistanut meille väkevän pelastuksen. Kiitos tästä päivästä. Kiitos sinun armosta, joka on uusi joka aamu. Herra, kiitos sinun kosketuksestasi tänä päivänä. Pyhä Henki, olet tervetullut todella. Johda meitä tänä päivänä. Puhu jokaiselle sydämelle. Herra, vahvista heikkoja. Herra, vahvista, paranna sairaita. Kiitos, Jeesus. Kiitos tästä valtavasta elämästä, Herra. Aamen. Otetaan nyt ensimmäiseksi aivan ilmoitukset. Otetaan seuraavaksi yhteinen laulu. 111 Jeesuksen voitosta laula. Ja otetaan sitten Uurisen laulun aikana myöskin. Heli-Anna, ole hyvä. Tässä äkkiä sanon terveiset tuolta eturintamalta. Mä oon nyt hoitanut 2 päivää koronapotilaita, niin haluan vaan sanoa, että kannattaa pysytellä kotosalla nyt tulevat ehkä kuukausi, koska nyt ennustetaan, että tätä pari viikon sisällä tulee se huippu sitten tilanteessa täällä Queenslandissa. Et meillä nyt tuntuu meidän sairaalassa kans se, että tosiaan tämä leviää hirveällä vauhdilla. Et tällä hetkellä meillä on 2 osastoa ihan vain koronapotilaita ja 3. avataan nyt tulevalla viikolla. Että meikäläinenkin joutuu aina välillä menemään hoitaa näitä potilaita. Ja meille hoitajille se on hirveän raskasta, koska on paljon vanhempaa väkeä nimenomaan sairaana. Niin sen takia haluan sanoa, että ei hirveästi kannata liikkua nyt ehkä kuukauden aikana. Tällainen tietoisku tähän, ja kiitos kun muistatte mua rukoukset, mä jaksan. Se on aika rankkaa olla koko päivä täys niin kuin varustus päällä, hirveän kuuma. Ja tulee jano, tulee nestehukka, tulee vessahätä, ja sä et voi lähteä siltä noin vaan tauoille milloin vaan. Että joo, kyllä niin kuin hoitajat ja lääkärit tarvii voimia. Että muistetaan näin, mutta meidän ei tarvitse pelätä eikä panikoida kuitenkaan uskovaisena, vaan ja me ollaan kotiin menossa, parempaa on eessä. Ja jos meille korona tulee, niin se on sitten meille tarkoitettu. Ja Jumala on meidän kanssa kaikissa vaiheissa. Mutta käytetään ihan normaali järkeä, tervettä järkeä asioissa ja toimitaan sen mukaisesti. Jeesuksen voitosta kerro, sydämeni, että se soi. Hänestä laulusi laulaa, kauneimmin sointua voi. Laulumin enkeli työssä, kaiutti paimenilleen.
muistan mulle se kerran, estäni vapahtajan. Tyhjensi tuskien kalkin, pilkan sai katkerimman. Tuskien taivalta kulki, köyhänä hän kodikon. Syntini kaikki hän kantai, sellainen Jeesuksen on. Jeesuksen voitosta valo, laulas se syömme. Otetaan seuraavaksi rukousaiheet ja kiitosaiheet. Täällä jo kuultiinkin todellinen rukousaihe, hoitajat ja lääkärit ja tietysti potilaat, jotka kärsivät koronasta ennen kaikkea. Ja sitten on pyydetty esirukousta myöskin perheenjäsenen puolesta. Saisi voimia elämän vaikeuksiin ja näitähän on varmasti vähän useammassa perheessä. Tarvitaan näitä todellista Jumalan ilmestymistä ja myöskin sellaista toivoa tähän tulevaisuuteen, joka näyttää nyt olevan niin kuin ihmisillä hyvin epävarmalla. Ja ei osata suhtautua siihen oikealla tavalla ehkä. Ja onko vielä mitään muita rukousaiheita, jotka haluatte tuoda esiin? Leolla on... Lämpenän serkun puolesta Suomessa, hänellä on syöpä, joka on mennyt maksaa ja kuulemma ei voi leikata. Herra auttaisi häntä ja ennen kaikkea, että hän saisi sielullensa levon Jeesuksen kutsun. Joo. Joo, kyllä. Ihana Herra, kiitos, että me saamme tulla sinun eteesi. Ja sinä kehotit meitä tulemaan täydessä uskon varmuudessa, koska Jeesus, sinä olet maksanut hinnan. Sinä olet raivannut tien, niin kuin tuo laulu sanoi tuossa aikaisemmin. Että me pääsemme tähän valtaistuimen eteen. Ja Herra, sinulla on kaikki valta kädessäsi, että Herra, tämänkin koronan suhteen, Jeesus, kiitos sinulle. Kiitos, että sinä, Jeesus, olet voittanut tämänkin vihollisen. Totisesti se on voitettu, Jeesus, Golgatalla. Herra, anna sen tulla näkyviin tällä maan päällä, meidän yhteisössä tässä kaupungissa ja tässä maassa ja koko maailmassakin.
Herra, kosketa näitä ihmisiä, jotka sairastavat. Ihana vapahtaja. Ennen kaikkea oikein ilmesty siellä, Herra, että he löytäisivät ikuisen toivon elämäänsä. Katselisivat eteenpäin, Jeesus, sinuun. Ja hoitajat ja lääkärit, Herra, he tarvitsevat myös sinun apua ja voimaa. Kiitos, Jeesus. Ja Leon Serkku Suomesta, että hän pelastuisi, Herra. Ja kiitos, että ei ole mitään sairautta, mitä sä et olisi kantanut, Herra. Kaikki on maksettu. Kiitos, Jeesus. Kosketa häntä. Ja lapsien puolesta aivan erikoisesti, Herra, varjele tätä sukupolvea nyt. Jeesus, me tarvitsemme herätystä taivaasta. Herra, ilmesty kansasi keskellä. Kiitos, Pyhä Henki, että sinä näytät todeksi synnin ja vanhurskauden ja tuomion. Herra, kosketa näitä lapsia, meidän lapsia, kaikkia lapsia. Herra, kiitos sinulle. Kiitos, vapahtaja. Mä pyysin Paavoa ja täällä soittajia soittamaan ja Lea myöskin laulamaan. Tässä laulu mulla välähti se mieleen ja minä en oikein varma ollut siitä, että onnistuuko se, mutta kun Paavo oli täällä ja nämä soittajat, jotka osaa, niin sitä ei löydetty noista kirjoista, mutta nyt me kuitenkin se lauletaan. Herra, niin tuu, autuuden aina.
Hieno juttu. Ja sitten kun sinne rajalle tullaan, niin tämä on ihan ratkaisevaa. Ei mikään muu vaikuta enää sen jälkeen niin paljon. Mutta lauletaan sitten yhdessä myöskin. Mikä ainainen autuus ja riemu se on? Minä meinaan aina valita näitä samoja lauluja. Elianna, ole hyvä. Lea lupasi meille laulaa että seuraavaksi, mutta minulla on tässä yksi raamatun kohta, joka minua on lämmittänyt viime aikoina. Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta, kun hän tuli kiroukseksi meidän edestämme, sillä kirjoitettu on. Kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Että Abrahamin siunaus tulisi Jeesuksessa, Kristuksessa, pakanaan, eli munkin osaksi. Ja me niin uskon kautta saisimme luvatun hengen isolla. Ajatellut, että jostakin syystä mä oon ollut niin kuin nähnyt sellaista kuvaa mun sisimmässäni, että minä oon jonkun semmoisen mahtavan rakennuksen ulkopuolella kadulla, missä on tolpat. Mä oon päässyt vapaaksi, minusta on laskettu irti sieltä, tuomioistuimen edestä. Mulla on ollut tällainen sisäinen kuva, kun mä oon lukenut tätä. Ja tämä on mua vapauttanut. Minut on laskettu vapaaksi.
lain kirouksen alta. Ajattelkaa. Se on paljon valtavampi asia kuin me voimme ikinä ajatella, koska laki, jos sitä katsotaan, se tuomitsee meidät joka ikisen syylliseksi. Siinä ei ole minkäänlaista epäselvyyttä. Lain edessä me ollaan kaikki syyllisiä. Mutta sen tähden Jeesus nousi, tai hänet nostettiin ristille. Hän tuli kiroukseksi meidän puolesta. Hän täytti koko lain vaatiman kirouksen, että meillä rauha olisi. Me olisimme vapaat. Meidät on todella ostettu vapaaksi. Ja nyt Lea laulaa ensin ja sitten me jatketaan tässä isommalla porukalla sitten. Sen jälkeen tulee Pyhä Henki ja sydämeni täytä hengen tulella. Nämä on hyvin tuttuja lauluja, niin varmaan sitten osaatte ne ulkoa, jos ei löydy sanoja molempiin lauluihin. Lea, ole hyvä. Mulla oli toinen laulu, mutta Viljo toivoi tämän laulun, koska se on varmaan hänen lempilaulu tämä. Mulla oli vaikois syntis veri ruski, että mun Viljo pyysi, että jos laulat saapu Pyhä Henki. Okei. Okay. Tähän näin asettaa tämä soitin. Jeesus on henkesi loistaa.
ja laulaa myöskin. Joo. Pauki, jos haluat laulaa. Sydämeni täytä hengen tulella. Tosta tonne. Demon. Sydämeni täytä hengen tulella. Marjani sua olla yli vuotava. Sillä sinua kannan palvella. Sinun tahtolasi tehdä ilolla. Herrani Jeesus, oot elämäni. Herrani Jeesus, oot rakkauteni. Sua ylistän, sydämeni täytä hengen tulellaan. Maljani sua olla ylivuotavaa, sillä sinua tahton palvellaan. Sinun tahtoasi tehdä ilolla. Tule pyhä henki, lailla tule, lailla tule. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Hallelujah.
taivaallinen Isä, mitä muuta me kaipaamme kuin sinun pyhän henkesi läsnäoloa. Kosketa jokaista, niin tässä salissa kuin koneiden ääressä, jossa nähdään ja kuullaan tämä kokous. Siunaa jokainen kuulija, kunnian kuningas. Kiitos, että kosketat pyhällä hengellä jokaista. Anna meidän tänä päivänä lähteä tästä kokouksesta kylläisenä, oikean leivän saaneina. Siksi pyydämme, Herra, täytä pyhällä hengellä Kari veli, joka tulee sanassa palvelemaan. Ja Herra, me olemme runsaan ruokapöydän ääressä. Ylistetty olkoon sinun pyhä nimesi, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Kiitos näille veljille ja sisarille. Mä tykkään tuosta basson jumputuksesta tuolla taustalla. Kari, ole hyvä. Siunausta sulle. No niin, hyvää huomenta. Yes. Siunausta ja armoa, ja sen varassahan me täällä ollaan. Se on ihan valtava, kuinka tässä on jo kokouksen alun mittaan tullut toistamiseen ja aika voimakkaasti tämä lepääminen pyhän hengen varassa. Täytyy täsmentää, meidän pelastuksemmahan on Kristuksen pelastustyön varassa. Ja kun me olemme Jeesuksen vastaanottaneet pelastajanamme ja vapahtajanamme, niin siitä hetkestä lähtien Jumalan pyhä henki, Jumala itse henkensä kautta asuu meissä. Ja me olemme Jumalan lapsia, ja henki todistaa meidän kanssamme. Ja näin pyhä henki myöskin muistuttaa meitä, ja rohkaisee meitä, ja virvoittaa meitä, ja avaa meille sanansa. Ja sehän meillä tahtuu vähän himmentyä, nämä taivaskuvat ja käsitykset, ja se on hyvä, kun pyhä henki muistuttaa meille. Ja tässäkin on tullut jo esille sitä. Se oli hieno tuo Pertinkin rakennuskuva, mikä hänellä on mielessään ollut. Tosin toisenlainen rakennus. Se on se maailman rakennus, sieluvihollinen rakennus, josta Jumala on meidät vapauttanut ja päästänyt ulos. Ja se on hieno kuva. Ja itse asiassa tähän sopii alkuun, kun nyt jatkamme tätä. Näitä perustus ja perustavia asioita, perustuksen laatimista ja sille rakentamista, niin nyt tällä kertaa tarkoitukseni onkin keskittyä sitten enemmän tähän rakentamiseen. Tosin olette varmaan huomanneet, että, ja huomataan edelleen tänään, että perustuksen rakentaminen ja rakennuksen rakentaminen nivoutuu hyvin läheisesti toisiinsa. Ja niitä on aika mahdoton täysin erottaa, enkä yritäkään. Mutta pääpaino tässä nyt on vielä tarkistaa tätä perustusta, mikä on se oikea perustus, ja sitten siihen, kuinka rakennumme Jumalan huoneeksi. Tätä rakennuksia on monenlaisia, mutta tässä nyt puhutaan, kuinka Jumala haluaa meitä rakentaa pyhän henkensä kautta yksilöihmisinä, mutta myöskin sitten ja ennen kaikkea nimenomaan seurakuntana. Tehdäkseen meidät valmiiksi. Mutta on hyvä muistuttaa meille näitä ja mieleemme näitä perusasioita. Aika paljon keskityy nyt Efesolaiskirjeen sanoman pohjalle, mutta myöskin muita Raamatun paikkoja jonkun verran. Mutta ihan lähtökohdaksi en muista, että oliko silloin ensimmäinen sunnuntai tätä kuuta, luinko tätä kohtaa, ei haittaa, vaikka olisinkin lukenut. Efesolaiskirjeen ensimmäisen luvun 17. kestä eteenpäin. Paavali rukoilee seurakunnan puolesta, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen, ja siis nimenomaan hengen, tämän pyhän hengen, joka on ilmestyksen henki ja viisauden henki, hänen tuntemisessaan, ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, ja miten äärettömän suuri
on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme häneen, hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Ja sitten vielä jatkaa, tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa, ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta, ja jokaista nimeä, joka mainitaan ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Eikö ole mahtavaa tekstiä? Ja kun Pyhä Henki tämän oikein vielä valaisee, niin tämä todella nostaa meidän mielemme ja katseemme taivaallisiin. Kuinka valtavan suuri Jumalan voima. Ja ajatelkaa, mekin ollaan päässyt tästä osallisiksi. Kaksi viikkoa sitten, viime viikollahan meillähän oli erittäin innoittava lähetyssunnuntai. Ja muistutettiin tästä seurakunnan tärkeästä tehtävästä ja mitä Jumala on tehnyt ja haluaa tehdä ja edelleen tekee seurakunnan kautta. Ja uskon, että tässä on meillä ihan hyviä, sanotaan positiivisia haasteita, mihinkä Jumala haluaa kutsua meidät mukaan ja panostamaan vielä enemmän, kun tässä käymme eteenpäin. Mutta pari viikkoa sitten puhuin tästä oikeasta perustuksesta ja tässä tuli esiin tämä kasvaminen, mikä nyt liittyy kasvamiseen ja rakentamiseen. Mutta kertauksen vuoksi, niin kuin hyvin muistamme varmaan, että pääsisimme tästä maitoasteelta, pikkuvauvan asteelta hengellisessä elämässämme, täyteen miehuuteen, että syömään tätä sanan rukista ja elämään siitä ja saamaan ravintomme Jumalan sanan vahvasta leivästä. Ja sitten vielä tein tällaisen kaavion siitä havainnollistaaksemme sitä, kuinka Jumalan suunnitelmassa tämä perustus ja pohja on ja pohjautuu kirjoituksiin, eli Jumalan sanaan, Raamattuun. Mutta sitten me myöskin tarvitsemme tämän sanan pohjalla toimivia, luotettavia opettajia. Varmasti jokaisella meissä, kun olemme uskoon tulleet ja alkaneet uskon elämää, ja toivottavasti jatkuvastikin, on ihan sellaisia kunnioitettavia, tarkoitan nyt oikealla lailla hengellisessä mielessä kunnioitettavia isä- ja äitihahmoja, joista voimme oppia. Ja jotka kun opimme myös heidät tuntemaan, me tiedämme heidän mielenlaatunsa, tiedämme myös heidän virheensä, mutta tiedämme myös kuinka he menevät eteenpäin uskontiellä kilvoitellen, että heiltä me voimme myöskin oppia. Näin, että voimme sitten itse elää tätä omaa uskonelämäämme ja kasvaa siinä ja päästä eteenpäin. Niin. Lähtökohtana hyvä muistaa, että meillä tämä koko homma on Jumalan suunnitelmaa taivaallisissa. Ja mikä valtavan suuri kirkkaus. Ja nämä on näitä iankaikkisuusnäköaloja, joihin mittasin joko kaksi viikkoa sitten tai ihan jo ensimmäisenäkin pyhänä. Tässä mainitaan näistä taivaallisista ja ylemmäksi kaikkia hallitusta, voimaa ja valtaa. Jeesus Kristus on voittanut kuolemallaan ja ylösnousemuksellaan kuoleman vallan. Ja hän on kaiken hallituksen ja vallan, siis pimeyden henkivaltion yläpuolella. Ja meillä on ja meissä on tämä sama voima, ylösnousemusvoima, joka nosti Kristuksen kuolleista. Se Jumalan hengen kautta vaikuttaa myös meidän elämässämme ja antaa meille rohkeutta ja viisaita ja apua jokaiselle päivälle, kun sitä tarvitaan, niin kuin me tarvitsemmekin. Mutta myöskin auttaa meitä kasvamaan. Tässä sitten Efesolaiskirjeen toisessa luvussa, en lue sitä, mennään pian siihen loppuosaan. Paavali sitten seikkaperäisesti kertoo siitä ja heijastaa, kuinka pakanat, jotka ovat Kristuksen vastaanottaneet, eli myös me, olemme päässeet mukaan siitä samasta perinnöstä, joka annettiin Abrahamin lupauksen kautta, johon Perttikin viittasi. Pääsimme tähän samaan perilliseksi. Ne lupaukset annettiin Abrahamille ja sitten Iisakille ja vielä Jaakobille. Ja vasta paljon näiden lupausten jälkeen tuli sitten laki, joka osoitti synnin ja mahdottomuuden ihmisen itsensä rakentaa tätä elämäänsä, taikka
Jumalan palvelusta, jopa temppeli Jumalan palvelusta, sinne oli ainainen muistutus synnistä, mutta ei vapautusta synneistä, kunnes tuli Jeesus, Kristus. Ja hän kuoli ja haudattiin, niin nousi ylös kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Ja nyt kuolema on voitettu, ja hänen voimassaan, ja me pääsemme nyt hänen työnsä tähden, meidät on oksastettu tähän, niin kuin toisaalla Raamattu kirjoittaa siitä, että älä kerskaile, älä ylpeile, koska sinä olet villipuun oksa, tämmöinen karahka, joka on istutettu jaloon viinipuuhun, eli siihen Jumalan Israelin, joka on lupausten kanssa vielä tänäkin päivänä, vaikka kaikki eivät sitä tunnusta, he itsekään välttämättä. Mutta se on Jumalan puhdasta armoa, että meidätkin on istutettu ja nyt ollaan päästy mukaan tähän samaan jaloon viinipuuhun. Olemme päässeet mukaan samaan näihin Abrahamin lupauksiin, jossa oli tämä valtava lähetyssanoma oli jo Abrahamille, että sinun siemenessä tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä, niin myös mekin, Pohjolan periltä ja Australian nurkilta, missä tahansa ollaan. Olemme päässeet tähän mukaan, olemme yhdessä osallisia. Ja sitten Paavali jatkaa efesolaiskirjeessä, vielä otetaan kiinnekohdaksi jakeesta 18 ja siitä sitten luvun loppuun. Hänen kauttaan on meillä molemmilla, eli siis juutalaisille ja pakanoille, jotka olet uskoneet Jeesukseen, pääsy yhdessä ja samassa hengessä isän luo. Ja sitten jatkuu, te ette siis enää ole vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette samaa kansaa pyhien kanssa ja Jumalan perheväkeä. Apostolien ja profeettojen perustukselle rakennettuja kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Hänessä tekin rakennutte yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Huomattavaa tässä on toistuvasti tulee tämä, kuinka tämä tapahtuu hengessä. Ei todellakaan meidän oman yrityksemme ja voimamme, eikä meidän fiksuutemme kautta, vaan hengessä. Ensin tässä jakeessa 19 on tämä rohkaiseva kohta. Emme ole enää vieraita eikä muukalaisia. Efeson kaupunki oli Paavalin aikaan ja siihen aikaan, kun tätä kirjoitettiin, yksi merkittävimmistä Rooman keskuspisteistä, keskuskaupungeista vähän Aasian, eli mikä on nykyisen Turkin alueella siinä Turkin itärannalla, länsirannalla, Aegeanmeren rannalla, merkittävä kauppakaupunki. Ja oli myöskin merkittävä keisarin palvonnan ja pakanajumalien palvontakohde. Siellä oli muun muassa Artemis-jumalan temppeli, jossa sanotaan, että se oli yksi muinaisen maailman seitsemästä ihmeestä. Sinne Paavali kirjoitti näitä asioita. Ja siellä sitten poliittisesti oli eri luokan ihmisiä. Oli kansalaisia, jotka oli Rooman kansalaisia, tai Efeson kaupungin kansalaisia ja Rooman kansalaisia. Ja sitten oli vieraita ja muukalaisia. Muukalaiset olivat niitä, keillä on minkä näköistä kansalaisoikeutta, eikä mitään oikeutta. Vieraita, minulla saa tänään mennä päinvastoin. Vieraat oli varmaan niitä, keillä ei ole mitään kansalaisoikeutta. Muukalaiset sitten oli niitä, joilla on vähän niin kuin lähinaapurien oikeudet. Oli jotakin oikeuksia, mutta ei täysiä oikeuksia. Mutta oli vaan sitten kansalaiset, oli omaa luokkaansa. Sitten tietenkin oli vielä orjat ja muut. Ja sitten hallintoluokka, roomalainen byrokratia. Mutta nyt seurakunnassa, Jumalan seurakunnassa, myös tässä meidän seurakunnassa tänä päivänä, ollaan me tässä suhoneessa tai netin ääreillä kokoontuneena Jumalan seurakuntana. Me ollaan kaikki Jumalan perheväkeä. Meillä on kaikilla täydet oikeudet taivaan. Kansalaisuusoikeudet ja vielä Jeesuksen Kristuksen ja Jumalan perintöoikeudet. Halleluja. Ei siis olla mitään vierasta sakkia. Me ollaan Jumalan perheväkeä. Ja nimenomaan tätä Jumalan perhettä. Ja seurakunta on Jumalan perhe. Ja perheessä on monenlaista.
välillä nahistaankin. Oli hauska keskustelu tuossa Tiinan kanssa ennen kokouksen alkua. Ja se muistutti mieleen vähän, kuinka sisarukset välillä nahistelee. Ja minun siskoni Kirsi-Maria Siukku tuossa istuu kanssa. Ei onneksi muista sitä, paitsi mitä mä olen kertonut. Kun minä väsyin hänen rääkimiseensä, Kirsi-Maria on mua 3,5 vuotta nuorempi, niin mä muistan sen vieläkin. Olen minä syntini anteeksi saanut ja piiskalla varmaan maksanutkin vielä lihassa. Me 2 kertaa, tämmöinen jääräpää kun on, minä mättäsin hänen sänkynsä täyteen leluja. No siinä on, kaikki lelut sinne. Ja päälle siis, vauvan päälle, siskoni päälle, tämmöinen kamala mä oon, perheenjäsen. Yhden kerran mä muistan kyllä, mulla vähän kai omatunto raapas, kun mä näin sitä, kun ne lelut äiti kiireellä otti pois, niin oli poskeen tullut, kun oli joku muoviauton akseli, pyörästä irron oli vähän raapassut poskeen, niin kyllä mä aika tuhma veli oon, anteeksi nyt vaan. Joskus me ollaan tällaisiakin perheessä, mutta Jumala haluaa kasvattaa meitä yhteen. Ja antaa myös anteeksi toisillemme ja pyytämään anteeksi, että rakennetaan yhdeksi. Meidät on rakennettu apostolien ja profeettain perustukselle. Ja olen tätä vähän lukenut ja tutkinut, ja sitä ymmärtää ihan suoraan, apostolit ja profeetat. Apostolit on aika selvä, Jeesuksen apostolit, jotka olivat hänet nähneet, ja hänen ylösnousumuksensa todistajia. Ja Paavali myöskin pääsi tähän 12 joukkoon, koska Kristus ilmestyi hänelle erityisilmestyksen kautta, jo kuoltuaan ja ylösnoustuaan, ja kutsui hänet apostolin tehtävään julistamaan evankeliumia pakanoille. Ja heidän, ja Jumala ilmoitti heille ilmoituksensa ja kirkasti sanan, vanhan testamentin opetukset ja profeettojen sanan, ja sen opetuksen myös, mitä Kristus puhui noin 3,5 vuoden aikana seuraajilleen, opetuslapsilleen, maan päällä olonsa aikana. Ja sitten Pyhä Henki muistutti heille ja kirkasti. Ai niin, sitähän Jeesus tarkoitti sanoessaan niin ja näin. Ja siitä meillä on sitten sen pohjalla, ja mitä Pyhä Henki innoitti näitä alkujaan apostoleita kirjoittamaan myöskin kirjeitä, on meillä tämä Jumalan sana. Vankka ja muuttumaton ja pysyvä sana. Itse ajattelin usein, kun tätä jaetta luin, jos nyt pysähdyin sen paremmin ajattelemaan, että profeetat sitten varmaan viittaa vanhan testamentin profeettoihin. Kyllä se voi sitäkin olla, mutta ilmeisesti se viittaa kuitenkin tähän alkuseurakunnan profeettoihin, tähän profeetalliseen julistukseen ja profeettoihin, jotka julistivat tätä ilmoitusta ihan alkuseurakunnan aikana. Se on eri kuin profeetat nykyaikana, koska nyt sanan koko totuus on meillä jo tässä näiden kansien sisällä, että siihen ei voida mitään lisätä. Jumala käyttää profeettoja tänä päivänä, ja käyttäköön vielä enemmän myöskin meidän seurakunnassammeen, että Jumala voi profeetallisen sanan kautta auttaa meitä kasvaa, mutta sen täytyy pitäytyä jo annettuun ilmoitukseen ja sanaan. Ei tule mitään uutta ihmeellistä ilmoitusta. Ja jos jotakin tulee, niin sitä on hyvä laittaa kyseenalaiseksi, jos ei se pidä yhtä, ja pitää laittaa kyseenalaiseksi, jos se ei pidä kutinsa Raamatun ilmoitetun sanan kanssa. Tämän sanan apostolien ja profeettojen pohjalta, tämä on se ensimmäinen kerros tässä Jumalan huoneessa, mitä hän rakentaa. Ja sitten Jeesus Kristus, tässä sanottiin kulmakivenä. Löysin tällaisen kuvan, kun koitin etsiä jotakin, mikä havainnollistaa tätä kulmakive-asiaa. Heijasta nimenomaan tätä vaaleampaa isoa kivenmölkkyä tuossa tuon rakennuksen kulmassa. Tästä kulmakivestä ja sen tulkinnasta on myös 2 mieltä ollut, että mitä se tarkoittaa. Ja joskus puhutaan myöskin, ja kohtakin tulee varmaan vastaan, niin huippukivi. On ymmärretty, että se tarkoittaa tämmöisen kaaren, holven, se ylin huippukivi, joka pitää, jos rakennetaan 2 kaarta näin, ne pysyy ihan fysiikan lakien mukaan, ne pysyy tämän huippukiven, keskimmäisen kiven avulla koossa eikä rämähdä alas. Sekin vertaus toimii, mutta monien tulkitsijoiden mielestä, ja se tuntuu pitävän kyllä kanssa paikkaansa ja sopii hyvin, että paremminkin ehkä tarkoitetaan tällaista rakennuksen ensimmäistä kiveä, joka lasketaan.
Nyt tässä kun puhutaan rakentamisesta, ja tiedän, että monet täällä on rakennusmiehiä ja naisia, ja enemmän tai vähän rakennushommissa mukana olleena, minä olen vähän heikolla siinä mielessä. Olen minä ollut muutaman loman rakennustyömaalla. Masankin Hans Lankarina, muurarin Hans Lankarina ja Erkin ja Jamin hommissa. Ja sitten Alpon kanssa olin sitten vielä ja Marian kanssa sitten käpinet meikä hommia auttamassa ja opettelemassa. Että vähän oppinut varoon nauloja ja kompastelemaan tellingeillä vähän ja muuta. Niin, mutta en sillä lailla ole mikään ekspertti, mutta me osaamme kuvitella. Nykyaikaista taloa kun rakennetaan, no sinnehän rakennetaan se, valitaan se pohja, betonipohja ensin, ja se pitää olla suorassa. Että tämä kuva ei ehkä ihan niin helposti tuo meille sitä mielikuvaa, mikä oli ennen vanhaa rakennuksissa. Ja kun Erkki tai Jami tai Masa alkoi muuraamaan sitä ensimmäistä tiiliskiveä, en minä siihen niin kiinnittänyt huomioon, sitä ne vaan alkoi latoon siihen sitten. Mutta jos ajatellaan tätä vanhanaikaista rakennusta, tämmöinen, tässä nyt on erityisen iso kivi, tuo kulmakivi. Se on hyvin tarkka, kuinka ja mihinkä se kivi laitetaan ja mihinkä asentoon, koska se antaa linjan koko rakennukselle. Ja se määrää sen rakennuksen sijainnin ja niin kuin sanoin linjan, että menee, seinät menee näinpäin ja näinpäin ja siitä voidaan vetää sitten linjat. Ja nykyään ei vedetä enää varmaan linjoja, paljon käytetään laseria ja laserin mukaan sitten pistetään suoraan. Mutta se on niin kuin tässä mielessä, jos ajatellaan, että Jeesus on seurakunnan kulmakivi. Ja on tämän ensimmäisen kerroksen kulmakivinä on Kristus. Ja sitten sen lopun siitä kerroksesta muodostaa ne apostolit ja profeetat. Ja sen päälle rakennetaan sitten meistä muista kivistä tätä taloa, seurakuntataloa. Nyt tämä on eri talo kuin mihinkä Pertti viittasi. Nyt me puhumme hyvästä talosta, Jumalan huoneesta ja Jumalan temppelistä, jota hän haluaa rakentaa. Tästä kalliista kulmakivestä monet varmasti muistatte, niin Raamattu kyllä kertoo. Jesaja jo ennusti tästä ja viittasi tähän luvussa 28, ja sehän on ymmärretty ja tulkitaan aivan oikein ja liittyy, tarkoittaa nimenomaan Jeesusta Kristusta. Mutta täällä on mielenkiintoinen ilmoitus, Jesaja 28, 16 ja 17 jae. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra, katso, minä lasken Sioniin peruskiven, koetellun kiven, kalliin kulmakiven, lujan perustuksen, joka uskoo, se ei säiky. Ja vielä mielenkiintoista, minä panen oikeuden mittanuoraksi ja vanhurskauden luotilangaksi. Aivan kohta vähän lisää tuosta luotilangasta. Oikeuden mittanuoraksi ja vanhurskauden luotilangaksi. Nämä näyttävät olevan tärkeitä tämän rakennuksen mallaamisessa. Ymmärrätte, mitä sanon, tämä on tämmöistä murrekieltä. Se laitetaan kohdalleen ja pysyy linjassa ja Kristuksen linjauksen mukaan. Koetellun kiven, kalliin kiven. Tämä Kristus kulmakivenä, hän oli koeteltu. Ihan kirjaimellisesti sieluvihollinen koetteli häntä erämaassa, kun hän oli paastunut 40 vuorokautta, ja hän vastasi millä? Jumalan sanalla, joita sieluvihollinenkin kyllä osaa käyttää, mutta tuppaa väärentää hyvin hienosti. Ja samaa jekkua hän yrittää käyttää tänäkin päivänä monien kautta. Kuulostaa kyllä, nyt puhutaan Jumalan sanaa ja tässä lainataan Raamattua, mutta onko sitä oikein lainattu? Mitä sana sanoo? Meidän on aina mentävä takaisin siihen, mitä Jumalan sana sanoo, myöskin siinä asiayhteydessä, ja mitä se oikeasti tarkoittaa, eikä jotakin irrallista villiä ajatusta. Siitähän lähti jo sitten Eevan lankeemus, kun alkoi seurustelemaan vihollisen kanssa, joka siteerasi kyllä kovasti Jumalan sanaa ja aiheutti epäilystä ja väärensi Jumalan sanoja. Mikään ei ole muuttunut. Mutta Jeesus oli koeteltu kivi ja kestikoi luokseen elävän kiven luo, jonka ihmiset tosin ovat hyljänneet, mutta joka on Jumalan silmien edessä valittu ja kallis. Rakentukaa itsekin elävinä kivinä, hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, uhrataksenkin hengellisiä uhreja, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia.
Sanotaanhan Raamatussa, katso, minä asetan Sioniin kulmakiven, valitun ja kalliin, joka häneen uskoo ei joudu häpeään. Teille, jotka uskotte, se on kallis, mutta niille, jotka eivät usko, on siitä kivestä, jonka rakentajat hylkäsivät, tullut huippukivi, kompastuskivi, loukkauksen kallio. Koska he eivät tottele sanaa, he kompastuvat. Ja se heidän osakseen on määrättykin. Te sen sijaan olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa, julistaaksenne hänen tekoja, jaloja tekojaan, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valoonsa. Joo. Ja sehän mun piti vielä lukea. Joo. Näissä on muutama kohta nyt on, kaikki tässä nyt tulee vähän peräperään tästä rakentamisesta. Efesolaiskirjeessä 4. luvussa myös Paavali kirjoittaa tästä totuuden noudattamisesta rakkaudessa jakeessa 15. Ja kaikin kasvamme häneen, joka on pää, ja hänessä koko ruumis yhteen liitettynä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, jolla kullakin ruumin osalla on. Näissä ruumisvertauksissa nyt käytetään, että ruumis kasvaa yhdessä, puhutaan nivelistä ja jänteistä. Ja vähän eri käännöksissä menee eri lailla, mutta siellä on jänteitä ja niveliä. Olen aika vuosien varrella vähän ihmetellyt tätä niveltvertausta, että mitenkään niveltänsä avulla koossa pysyen. No se itse asiassa kai onkin tarkemmin jänteiden avulla, koska jänteet aika paremmin, niin nämä nivelsiteet pitää niveliä paikoillaan. Ei ne luut itsellään paikoillaan pysy. Mutta mielenkiintoinen asia, mitä tapahtuu nivelissä? Sillä tulee kaksi luuta vastakkain. Ja siinä on anatomisesti yhtä ja toista mielenkiintoista, mutta periaatteessa on kaksi luuta tulee vastakkain. Ja jänteiden ja jännesiteiden avulla ne pysyy yhdessä. Mutta muutamaa harvaa niveltä lukuun ottamatta, kun on erikoisia, niin mitä tapahtuu nivelissä, mitä niiden tarkoitus on? Ne mahdollistaa ruumiissa liikkeen. Että taipuu ja ei taitu, mutta taipuu eri päin. Tai kääntyy tai vääntyy. Ja erilaiset nivelet, ne on hyvinkin monimutkaisia. Polvinivel, vaikka se toisaalta on tämmöinen yksinkertainen sarananivel noin päälle päin katsoen, niin se on niin paljon semmoista epäkeskoisuutta, että se kesti kauan, että pystyttiin tekemään kestäviä tekoniveliä polviin. Koska se on niin monimutkainen nivel. Ja nämä kaikki jänteet ja siteet. No taas kun me mennään tähän seurakuntavertaukseen, me tässä, me ollaan toisaalta, me ollaan kiviä, joita hiotaan. Sitten meillä tulee nämä luunpäät vastakkain. Nyt en halua liian pitkälle mennä, en malta olla heittämästä vertausta. Entäs jos meillä onkin nivelrikko? Tai jänteissä jännetupen tulehdus. Silloin se on kipeätä. Ja itse asiassa luitten päissä oikeasti onkin rustokerros. Ja vielä tätä nivelnestettä voitelemassa, että ne liiket tapahtuu mahdollisimman sujuvasti. Aika monella meistä ollaan siinä iässä, että alkaa luut ja nivelet kolottaa, kun siellä alkaa tulla sitten kaikkia säröjä ja luupiikkiä, jotka törröttää, ja ne on kipeitä. Tulehtuneet nivelet ja kuluneet nivelet, ne on kivuliaita. Meidän olisi näin ollen aika tärkeää välttää hengellisessä mielessä tämmöisien kuluneiden nivelien kehittymistä. Ja siinä on sitten hyvä pohtia, miten se tapahtuu. Ja tässä voidaan äkkiä mennä sitten vertauskuvassa sitten harhateillekin. Mutta kirjoitin sellaisen lauseen tänne, minkä haluan tähän jättää, että jumalallinen rakkaus on paras tulehduslääke. Eikö niin? Ja kun me rakkaudessa toisiimme yhteen liitettyinä kasvamme Jumalan rakennuksesi hengessä. Ja painottaen edelleen, Jumala kasvattaa meitä hengelliseksi rakennukseksi. Tämän ensimmäisen Efesolaiskirjeen kohdan toisen luvun lopussa, luen siitä vielä. Hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Hänessä tekin rakennutte yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Päätän tähän havaintoon, että Jumala rakentaa meitä omaksi temppelikseen. Tässä on joku pienoismalli
Se on varmaan Herodeksen ajan temppeli, vai oliko se Samuel Salomonin? Herodeksen varmaan. Ei haittaa. Ihan vaan heijastaakseen. Se temppeli, mitä Jumala rakentaa meissä ja maailmalla, jossa seurakunnassaan, nämä ei pidä mitään vertaa niille. Tämänaikaiset temppelit, Salomonin temppeli oli maailman kuulu, valtava ihme. Ja oli myöskin Herodeksen temppeli, valtava komeudessaan ja kullan loistossaan. Ja molemmat tuhottiin Israelin kansan uskottomuuden takia. Ja Jumala rakentaa taivaaseen oman temppelinsä. Ja siellä, en tiedä, vaikka se olisi jo valmiina ollut aikojen perustamista, ehkä onkin, nyt, en nyt sano varmaan, koska. Mielenkiintoinen asia. Ilmestysmaja rakennettiin ja Moosesta käskettiin rakentaa, katsota rakanna tarkasti sen mallin mukaan, mitä sinulle vuorolla näytettiin. Salomonille käskettiin rakentaa tarkasti niiden piirustusten mukaan, jotka hän isältään Daavidilta sai, jotka hän oli Pyhän Hengen johdossa laatinut. Ne oli tarkan mallin mukaan. Jumala rakentaa meistä tätä taivaallista temppeliään ja jo tässä ajassa toimivaa paikallista seurakuntaa ja temppeliään oman tarkan mallinsa mukaan. Ja meillä on se valtava etuoikeus, mitä emme suinkaan ole ansainneet, että meistä rakentuu ja rakennetaan jatkuvasti Jumalan, Pyhän Jumalan temppeliä. Mitä valtava asia. Ja me olemme pyhä papisto. Vaikka me oltaisiin orjia oltu Efeson aikana, niin ne on pyhää papistoa. Me olemme pyhää papistoa. Jumalan kansaa, omaisuuskansaa, joka kiittää hänen nimeänsä ja ylistää hänen nimeänsä. Lopetan tähän, mutta haluaisin jättää, milloin nousi tässä toissapäivänä näitä, kun vielä katsoin lävitse, niin mieleen tämmöinen kysymys, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Meille yksilöuskovaisina, entä meille koko seurakuntana? Mitenkä me kasvamme? Hyvin vai huonosti? Se on yksi tapa tulkita tätä sanaa, mitenkä kasvetaan. Mutta paremminkin, millä lailla me voisimme kasvaa yhä enemmän ja yhä paremmin totuudessa? Jumalan sanan koko totuudessa ja sen tuntemisessa ja sen levittämisessä. Miten me voimme kasvaa rakkaudessa? Onko meillä tarpeeksi sitä rakkauden laastia, jos voi sanoa? Tai rakkauden tulehduslääkettä, että me kasvamme rakkaudessa ja yhteydessä, joku liittyy hyvin läheisesti tähän. On tiiviisti yhtä, ei irrallisia kiviä, joita tuuli heittelee, vaan me olemme jämäkästi yhtä ja yhtä rakennusta, yhdessä hengessä. Ja miten me kasvamme tehtävässämme, mikä on lähetystehtävä, missio, lähellä ja kaukaa. Yksilön kohdalla ja seurakunnan kohdalla. Miten me kasvamme? Jumala meitä tässä auttakoon ja valaiskoon. Ensi pyhänä, jos Herra suo, on tarkoituksena, jatkan tästä eteenpäin vähän eri lailla sitten pysähtyen katsomaan vähän kiperää aihetta, sitten kustannusten laskemista. Jumala meitä siunatkoon. Herra, me kiitämme sinun armollisuudestasi, Herra. Sinä olet tosiaan meidät pelastanut ja antanut meille tämän kalliin pelastuksen ja kalliin kulmakiven, josta me iloitsemme ja kiitämme ja haluamme todellakin rakentaa ja rakentua, Herra, sinun sanasi ja sinun pelastustyösi pohjalle, Herra. Ja Herra, kiitos myös siitä armosta, että sinun tahtosi on, että me saamme yhdessä rakentua, et ole jättänyt meitä yksin. Ja muistamme, Herra, samalla myöskin niitä omiesi, jotka joutuvat syystä tai toisesta kasvamaan yksin, Herra. Joko ihan tässä maassa ja tässä kaupungissa koronaviruksen takia, yksinäisiä hetkiä siellä kotona. Monet ehkä netin kautta pääsevät yhteyteen. Valaise heille sanasi, Herra, ja ravitse heitä ja ruoke heitä omalla sanallesi ja virvoita heitä Pyhän Hengen virvoittavalla vaikutuksella, Herra, missä ovatkin. Monet sinun omasi on vankilassa ja heitä kiidutetaan ja he kärsivät, Herra. Ole heidän kanssaan, ole lähellä heitä, erityisen lähellä, kun he eivät pääse muiden uskovien lähelle, Herra. Siunaamme heitä, Herra, ja helpota heidän tuskiaan ja kärsimyksiään, jos mahdollista, niin nopeuta, Herra, vapautus. Oi Herra, muistamme marttyyreitä, Herra. Pidä heistä ja heidän huolta ja heidän perheistään, Herra. Anna heille voima ja rohkeus sinussa, Herra.
olla sinun todistajiasi, niin kuin alkuajan todistajat olivat heiltä. Vaikka valmiina maksamaan vaikka hengellään ja menen ylistäen siirtyen sinun luoksesi, Herra, iankaikkisuuteen ja todistaen sinusta. Auta meitä olemaan tässä paljon helpommassa ajassa sinun todistajasi, Herra, ja kasvamaan sinun totuudessa ja sinun rakkaudessasi, Herra. Kiitos, Herra, että vaikka se kipeätäkin tekee, niin me pyydämme, että muokkaa sinä, Herra, meitä ja muovaa meitä kuvasi kaltaiseksi. Pyhän henkesi armossa ja voimassa. Siunaamme toinen toisiamme, Herra, ja haluamme olla tukemassa, rohkaisemassa ja auttamassa toinen toistamme, Herra, kun käymme yhdessä eteenpäin. Kiitos sinun valtavasta rakkaudestasi, armostasi ja sinun sanastasi, Herra. Aamen. Täällä on vielä yksi yhteislaulu meillä, ja sen aikana, jos on rukoustarvetta, niin tänne eteen. Täällä on useimpia näitä veljejä, voi varmasti palvella. Onni suuri on, 412. Helianna. Eilen kun tulin töistä, niin mä lauloin tätä Onni suuri on, ja sitten kun tulin kotiin, niin katsoin, että mitähän lauluja se Pertti on valinnut tähän kokoukseen. Onni suuri on, niin. No niin. Kaikki. Aamen.